Mulla on tänään alla Fiido T1 Pro sähköpyörä. Ja tää ei oo itse asiassa mikä tahansa sähköpyörä, vaan tää on tämmönen retkisähköpyörä. Lähdetään etsimään läheistä laavua tästä ja jutellaan siellä vähän sitten enemmän. Hyppää mun messiin ja laita kanavaa samalla tilaukseen. Hirveästi paljon kauniimmaksi kyllä tästä mun mielestä meenää, että kauniit pellot vasemmalla puolella ja aurinko lämmittää vielä. Kello on tässä 7 illalla, niin tuntuu, että ei olisi oikein soveliaampaa aikaa lähteä retkelle kuin just tää. Parhaimpana hehkutuksenahan tässä on se, että tuo kantokapasiteetti on ihan törkeä. Kyllä täällä kaikki retkeilykamppeet saa ihan helposti menee. Ja toi tarakka on oikeasti suunniteltukin, että sinne niin kuin, että siinä on tarkoituskin oikeasti kantaa jotain, ettei se ole semmonen vähän noita jälkiasennettuja, vaan se on ihan tähän runkoon rakennettu. Ja nyt meillä on tässä edessä varmaan yksi jyrkimmistä mäistä, mitä täällä lähistöllä on. Ja tässä me voidaan nähdä, että jos me pistetään pelkästään peukalokaasulle, ei poljeta ollenkaan, niin nähdään vähän tässä, että päästäänkö mitään ylös. On mitään todella jyrkkä. Että tämmösiä kyllä Suomessa on ihan hirveän vähän. Mutta hei, pidetään 9 kilometriä tunnissa mittarissa ja näköjään me saavutaan paikalliselle laavulle. Tää on nyt ensimmäinen kerta kun mä oon täällä, joten tutustumaan vähän lähiympäristöön ja pistää vähän notskia pystyyn. Katsotaan, jos me voitais vähän pilkkoa noita puitakin tossa. Sieltä löytyy jalkaa, mutta pyörä silti kannattaa asettaa silleen, että se ei kellahda nurin. Noin. Elikkä mulla oli pop-up-telttaa varmuuden vuoksi mukana, koska mä olin ihan varma, että pääseekö tässä yöpymään, miten. Mutta näyttää siltä, että tuolla olisi lankuille vähän tilaa, kiveikköä, mihin voisi myös laittaa. Täältä löytyy toi etuvalo ja kaikkea muut semmoista, mutta mä laittelen tässä vähän kodiksi niin sanotusti. Ja täällähän on tosiaan hyttysiä jonkin verran, niin saattaa olla, että voi olla vähän hankalaa. Tää yöpyminen ei ottanut mitään hyttysmyrkkyjä. Loimuavaa grillimaisterin savupaprika, tämmöstä makkaraa. Ja sitten aprikooseja kuivattuja. Ja sitten varmaan aamuksi vähän pientä suolasta. Ja sittenhän pitää olla hätävaraksi aina yksi tämmönen. Nämä on aina ihan hyvä pitää varmuuden vuoksi mukana. Olin mä sen verran varautunut kuitenkin siihen, että hyttysiä tulee. Eli mulla on tämmönen moskiitonetti varmuuden vuoksi, että jos mä haluaisin nukkua. Mä vähän mietin sitä, että mä haluaisin kyllä ehkä nukkua ulkona kuitenkin ilman telttaa. Niin katsotaan. Saattaa olla, että mä nukun pelkästään tällä. Sitten täällä on yksi viltti kans vielä. Mutta niitä ei tarvi vielä asettaa. Toki kyllä se hyttysmyrkky olisi tässä vaiheessa ihan kiva, kun ne tossa koko ajan pörrää. Ne oli kyllä todella kuivia noi puut, mitä tossa oli leikattu tonne. Tai nää halot, mitä oli laitettu, niin kyllä oli... Arvostan tätä ylläpitäjää täällä. Mut joo. Se näyttää itse asiassa lähtevän siitä tosi nätisti. Se alkaa pikkuhiljaa olla siinä jo hiilloksella ja 2 makkaraa laitoin jo siihen odottelemaan, että kun se siihen hiillokseksi muuttuu. Ja siellä komeilee Fiido. Joo, mä en ole vielä ihan päättänyt, että aionko mä laittaa nyt niinku ton moskiittonestin vai ton teltan. Et pitää katsoa. Mä haluaisin kyllä ehkä nukkua, kun nyt on niin kauniita nämä säät ollut, että... Tajusin tässä justi, että mullahan oli vaan nää ketsuppia ja majoneesia, mutta Antsun sinapit jää kokonaan
Joten käy meistä siikaa linkki Antsun sinappiin. Ne on muuten oikeasti ehkä parasta sinappia, mitä maan päältä löytyy, mutta tällä kertaa joudutaan pärjäilemään näillä. Voi vitsi. Nakit näyttää onnistuneen ihan hyvin, niin se vähän kuumaa kyllä, että Yleensä ehkä tykkään enemmän semmosesta tulisesta, mutta päätin nyt ottaa näitä vähän erilaista. Se, että pääsee välillä tämmöiseen metsään niin kuin olemaan ihan rauhassa, niin en mä tiedä onko hirveästi mitään sen parempaa. Pistää grillaten ja kuunnellaan linnuja, lauluja ja siinähän se ilta mukavasti menee. On ollut kyllä tosi kiva päästä tekemään vähän tämmöistä jotain muutakin kuin periaatteessa kuvaa semmosia perusesittelyitä, niin se on oikeasti aika kiva, että Fido nyt mahdollistaa vähän tämmöisen rennomman tyylisen videon. Ei siinä, mä kyllä tykkään tehdä noita esittelyitä ihan yhtä lailla, mutta joskus se on myös ihan kiva tälleen istua alas ja vaan ottaa rennosti, koska elämä joskus voi olla kovinkin hektistä, niin se oikeasti tuntuu kivalta, että voi vähän istahtaa paikoilleen ja kuunnella vaan, että mitä ympärillä tapahtuu. Jutellaan Fidosta tuossa aamulla sitten vähän lisää ja musta tuntuu, että mä painelen pikkuhiljaa pehkuin. Kello on vasta 9. Täällä on näin ihana sää, niin musta tuntuu, että mä pyörin täällä vähän lisää vielä. Joo, itikoita piisaa, mutta nyt ollaan täällä turvassa ja aika lämpöisessä kyllä kieltämättä. Eli päätin nyt nukkua tässä ihan taivaan alla nyt, kun on näitä kauniita aurinkoisia päiviä, niin annetaan olla vaan. Mitsi painelee pehkuihin. Hyvää yötä sinne ja hyvää yötä Fidolle. Hyvää huomenta. Nyt on nukuttu koko yö tossa ja oli kyllä oikein makoset unet. Ja nyt olisi aamupalan vuoro musta tuntuu. Eli täältä Fidon sidebageista. Oikeesti voin suositellakin noita sidebageja, nimittäin ne oli todella hyvät ollut tähän mennessä. Mä oon käyttänyt niitä itse asiassa aika paljonkin. Elikäs pari jaffakeksiä. Näköjään on vielä jäljellä. Mutta mä kävin ostaa tuolta Lidlistä tämmösen sandwichipaketin. Ja sitten olisi loput tästä rotskujuomasta. Muistaakseni mulla on jossain täällä vielä. Kyllä. Tämmönen proteiinipudding. Sitä mä ehkä vielä haluaisin sanoa tässä, niin siis syy tavallaan miksi mulla on esimerkiksi näin paljon kaikkea tavaraa mukana, niin on vähän se, että kun mä lähden reissuun tavallaan tämmöiselle yhdelle yölle, parille yölle, niin mä haluan, että mulla on kaikki, mitä mä tarviin, niin mukana. Ja se, että tekisin tästä retkeilystä itselleni mahdollisimman helppoa. Niin silloin, kun se on mahdollisimman helppoa, niin silloin sitä tulee tehtyä paljon enemmän. Se, että joidenkin mielestä tämä ei ole oikeat retkeilyä, niin se on sitten niiden mielipide. Mutta jos mä siitä pystyn nauttimaan, niin se on sitten eri juttu. Aletaan vähän pakkailemaan. Aika hauska. Teille, jotka olette hoitajia, niin ehkä tunnistatte tämän teipin. Tiedän, näkyykö se siinä videolla, toi materiaalipinta. Tietää, että entinen hoitaja. Ei nyt tullut telttaa käyttöön tällä kertaa, mutta ei se nyt aina tuu.
Musta tuntuu, että lähdetään jatkaa matkaa nytten eteenpäin. Mulla on tänään aika kiireinen päivä itse asiassa, niin tää oli ihan kiva tämmönen aamurentoutuminen tähän periaatteessa, että saanut hyvin nukuttua yön täällä luonnonhelmassa ja kuunneltua näitä lintujen laulua. Ehkä nopeat ensikokemukset tosta Fiidosta nyt kun tänne ajelin, niin rullaa tosi hyvin asfaltilla. Tossa niinku saa tosi nopeasti yli 30 kilsaa tunnissa mittariin. Noin vaihteisto on enemmän just silleen niinku 25 kilometrin tunnissa asti tarkoitettu poljettavaksi nimenomaan. Ja sitten siinä on kyllä vaihteita sen verran hyvin, että nimenomaan ehkä vaikeammassakin maastossa tai ehkä tarkemmin sanoen niinku jyrkissä nousuissa, niin sulla varmasti riittää sit niitä vaihteita tosi hyvin siellä. Ja ylipäätään mun mielestä tämän sähköpyörän niinku laatu ja semmonen on ihan niinku top notch, varsinkin siitä, että kuinka niinku tämän hintaluokan ottaen huomioon varsinkin, niin tää on ihan niinku mun mielestä melkein ihan omassa kategoriassaankin jopa. Ja itse asiassa ehkä se onkin, koska en mä oon nähnyt niinku oikein tämmösiä retkipyöriä, mitkä olisi niinku oikeasti rakennettu silleen, että ne on tarkoitettu retkipyöriksi. Mä näytän teille vähän tuota tarakkaakin vielä. Eli mulla ei nyt ole nämä sivulaukut ollut tänään kiinni, mutta tosta vähän näette, niin oikeesti täällä päällä on tämmönen tyylikäs, en tiedä onko tää niinku bambua tai jotain tämmönen puujuttu. Tähän sais niinku sivulaukut helposti, esimerkiksi vaikka jotain, jos sulla on Ortliebin laukkuja, niin ne koukut, mitkä menee, niin ne sais tonne. Ja jos te katsotte tästä, niin tämähän on niin kuin tavallaan pelkästään se, että tässä nyt selkeästi tämä paino jakaantuu suoraan tuohon akselin päälle. Eikä silleen, että se on esimerkiksi vaikka jonnekin takalinkuston niin kuin puolelle, niin se tavallaan mahdollistaa sen, että se paino siirtyy paljon enemmän tasapuolisesti tonne renkaaseen ja silleen, että tai no, ehkä se mahdollistaa eniten sen, että tähän saa niin kuin paljon tavaraa laitettua päälle. Mahdollisesti ehkä jonkun lastenistuimenkin nimenomaan. Et täällä voisi varmaan oikeasti niin kuin kyysäillä jotain ihan helposti ilman mitään ongelmia. Ja tuossa oli sen verran vääntävä moottori, niin kyllä se oikeasti tuntuikin siltä, että helposti pystyisi kuskailemaan. Ja täällä on niin kuin 180 millin levyjarruja edessä ja takana ja sitten on nämä tavallaan metalliset pinnat. Eli ei nyt varsinaisesti pinnoja, mutta siis ne on niinku tavallaan ei tarvi murehtia mistään pinnojen katkeamisesta tai muusta semmosesta. Niin sehän on aina kiva, että mitä vähemmän huolettavaa sähköpyörässä on, niin sen kivempi silloin sit lähtee ajamaan ja ei tarvi sit miettiä mitään sen ihmeellisempää. Mutta pistetään kammat kasaan ja lähdetään menemään.